Oisko tulta, kun mä oon se kivillä? No heitä liekkiin, mä oon jo... Ja minä heitän. Et saa tätä lamppu löytyä pimeäksi. Katsotaan, saako Visa tolpan pimeäksi. Älä pikkuisesti, jos sammu. Saako Visa tolpan pimeäksi? Mitä vittu? Mitä vittu se puuhaa? Kattokaa. Siellä on maailman viisain mies asialla. Ei se lähe, se on liian kova kiinni. Ei lähe! Ei. Walk around, but... Älä, kato se kaatus. Mikä vittu? Kaina se ei lataa. Katsotaan, saako Visa Lähtee tolppakin mukaan. Onko se jotain järkeä? Kiitos. Soittakaa poliisi. Enpä tiedä. En mä tiedä mikä vittu se oli. Nyt se lähtee nurin noin vaan. Mennään viikko. Morjes. Me ollaan päässä kun ankat saataan. Tähän tapahtuu Klevis. Kerran kun Mitä vittu nyt ollaan jo Vantaa, mut nyt tapahtuu jo ihmeet saatana. Nyt me saamme katsojat taksi. Kivistä, oh yeah bitch! Walk around, but... Älä, kato se kaatu saatana. Saatana se kippas. Penkele meidän tolppa kaatu! Tänne tolppa mä vien mukaan. Oi vittu. Ai, eikö lähdetä Keimalla? Keimala on tossa noin. No näin Keimala. Mut joku halus nähdä meidän. Venä, no. Älä kato sitä. Venä, mä käännän Ei me olla kovia poikia. Me ollaan niin pehmeät kuin me voidaan olla. Mut mä käännän niin hävetää. Mua hävettää huomenna varmaan ihan vitusti, että mä ois pitänyt jotain vittu live-lähetystä. Tässä ei mun mielestä mitään vittu järkeä. Mut pakko se nyt on. No niin joku halus nähdä tää vitun paskalla ja siitä se nyt on. Kattokaa, ihailkaa sitä saatana. Ihalkaa, että Niin paljon ruostetta. ei mahu kolttiin alle. Ja menee muuten jalka läpi pohjasta hyvin äkkiä. Ei mene läpi. No ei varmaan meekään. Vois mennä. Meidän valossa vähän vituma. No. Ääni rupee sille yhteen. Tämmönen kasa paskaa. 2-litrainen runkkari takatuuppari.